takaisin. Rämä lataa 1-0. Arttu Rämä kiskaisee Ketterän johtoon ja kiskaisee kevään viidennen osumaan. Rikkilä suoraan syötöstä Rämölle ja Rämä kiskaisee. Ketterän 1-0 johtoon. Toisessa ottelussa putkeen imatalaisjoukko ei onnistu avausmaalin tekemään. Ketterä onnistui siis selvästi jäljellä. Rikkilä kaatuu. 2 sekuntia aikaa. Mennäänkö katsomaan, onko otteluaikaa avauserästä jäljellä. Mikko Perttu osuu toistamiseen tässä finaalisarjassa Imatralla. Se on sekuntikelloa laskettuna aivan 10. peliä. Tässä näin Rikkilä kaatuu, onnistuu nopeasti nousemaan tolpilleen ja sen jälkeen Perttu ohjaa, mutta se on siinä ja siinä. Se on ihan 10:stä kiinni. Tarkistus on suoritettu. Mikä on lukema? Se on maali! Se on maali! Arttu Tuomala vastaan Olli Korhonen. Ottelun seuraavaan aloitukseen. Korhonen vie voittona samassa hyökkäyspeliä rakentamaan. Zhegovtsov nousee puolustajan paikalta. Korhonen lataa! Lataa 3-0! Olli Korhonen iskee Ketterän 3-0 johtoon. Ja tämän kevään osuma numero 3. Ketterän ykköskentän sentterille. Jäger Zhegovtsov nousee puolustajan paikalta hyökkäystä tukemaan.